No niin, hyvää päivää kaikille katsojille ja tänään olisi aiheena tällainen 15-tuumainen DD-audion tuote ja tää ihan perus Kiinarap Showkaa, että Zeta kyseessä ja tässä on vielä lisämausteita valittu. Lähdetään niitä luettelemaan aluksi. Keltainen Kevlar-kartio ja sitten tää pölykuppi on hiilikuitu ja normaalistihan siellä uudempi tai vanhempi DDZ-logo, mutta niin itse kuitenkin sen verran tykkään tosta niinku alkuperäisestä logosta, että ehdottomasti halusin sen tähän valita. Että näähän tehdään ihan mittatilaustyönä, että aika rajallinen määrä näitä kuitenkin tehdään vaan, että harvempi näitä hyllyä tehdään valmiiksi ihan näytille. Että tää nyt oli Hötsis näytillä ja syksyllä ja ollut tuolla Low and Loadilla näytillä, että joulukuussa mä hain sen sitten pois ja sitten on nyt tässä sisään ajettu ja ihmetelty ja pyöritelty ja kuten näkyy, niin tää on aika avonainen rakenne tää magneettiratkaisu, että kela näkyy suoraan tuossa. Se on vähän jännä fiilis katsella, kun se liikkuu tuo, kun Freeriden soitettiin yhtä sisälle. Ja kyllä tuo, niin kuin tosta näkyy, niin kyllä se aikamoiset liikeradan saa ottaa ennen kuin se tonne pohjaamaan pääsee. Että kyllä riparit silloin varmaan repee ennen kuin toi pohjaa. Että mielenkiintoinen supi kyseessä ja tänne on yksityiskohtana DD alkuperäinen logo kaiverrettu pohjaan ja tuolla kartion tälläkin puolella on jossain kohtaa mustalla DD-logo ja lootaa varmaan, saa nähdä minkä monen loot tehdään, mutta valot todennäköisesti laittaa sisälle, näkee kivasti tää Kevlari hohtaa kun laittaa valon tänne taakse, niin hyvin mielenkiintoinen passo kyseessä. Katsotaan nyt kuinka lujaa saadaan soimaan ja miltä se kuulostaa, onko se yhden nuotin passo vai se selviää tänä vuonna, että niin kauan hierotaan, että saadaan tarpeeksi lukua ja sitten jos ei se riitä, tilataan toinen. Toivottavasti me ei tänä vuonna ainakaan sellainen konkurssi kyllä tälle työväenluokan budjetille, että ei iskä maksaa harrastusta, niin se on penniä, joutuu vähän vedyttää. Mutta mikä harrastus me kaikkea rahoja veisikään. Että. Ja tosiaan niin normaalista poiketen 0,7 ohmin kelat ja saadaan sitten tehoa vähän sinne perille. Että semmonen mä nakkaan vähän kuvia videon loppuun ja tiimikaveri Antoni otti tästä joskus puhelimella hidastusvideopätkän, niin saatan nakata senkin tähän loppuun ja no iso kiitos Audio Importille, varsinkin Pekalle ja sitten niin Low and Loadille, Timolle. Siellä oli kiivaat keskustelut, varmaan saatiin hinta hiottua kohdalle ja iso kiitos tiimin tukemisesta ja semmoista. Mutta eikä tässä nyt sen ihmeempää, mä nakkaan fotoja videon loppuun ja katsotaan koska ruvetaan autoa kunnolla rakentaa, mutta tällaista ihmettelyiden välillä, että ei muuta tällä kertaa. Sommar!